Moikka! Tämä aihe on ollut yksi kysytyimpiä mun kanavallani, eli tänään mä aion puhua itsensä ilmaisemisesta ja siitä, kuinka mä itse uskalsin erottua massasta. Mä saan päivittäin todella paljon viestejä, missä multa kysytään vinkkejä, että joku tahtoisi pukeutua eri tavalla, mutta ei yksinkertaisesti uskalla, koska pelkää, että joutuu kiusatuksi tai syrjityksi sen takia. Mua sitten alkoi kiinnostaa tämä aihe vähän sen enemmän ja mä laitoin Instagramin kysymyksen, missä mä kysyin mun seuraajilta, uskaltavatko he olla vapaasti omia itseään vai pelkäävätkö he muiden mielipiteitä. Ja niitä vastauksia tuli todella paljon ja oli ihana huomata, että todella moni mun seuraajista uskalsi ilmaista itseään kuten halusi, mutta sitten sieltä löytyi myös todella paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei vaan uskaltaneet. Ja suurin osa näistä, jotka eivät uskaltaneet ilmaista itseään, oli peruskouluikäisiä. Ja mä ymmärrän täysin, mistä se kumpuaa, koska varsinkin yläasteella se ilmapiiri pystyy olemaan todella myrkyllinen, ja jos joku näyttää pikkasenkaan erilaiselta, niin siitä tehdään helposti kiusaamisen kohde. Vaan sen takia, että se näyttää erilaiselta. Mua itseäni kiusattiin koko mun peruskoulun ajan, enimmäkseen just mun tästä ulkonäöstä, ja mä olin about 10-vuotias, kun mä aloin kiinnostua sellaisesta vähän goottityylisestä tyylistä, ja siihen aikaan japanilainen katumuoti oli vyörynyt Suomeen, ja mä ihailin niin paljon mua vanhempia ihmisiä, jotka pukeutui sillä lailla, ja mä ajattelin, että mä haluan olla just samanlainen. Mä aloin sitten hiljalleen kehittämään sitä mun tyyliä, mä olin edelleen ala-asteikäinen ja enimmäkseen mä pukeuduin niin kuin pinkkiin ja mustaan ja semmoisiin pääkallokuvioihin ja pipoihin, missä on kissankorvia ja kaikkea tällaista, mutta just sen takia, että mä näytin erilaiselta ja pukeudun eri lailla, niin mä jouduin kokemaan todella paljon fyysistä, että henkistä väkivaltaa koko mun yläasteen ja ala-asteen, eli koko peruskoulun ajan. Missään vaiheessa kuitenkaan mä en lopettanut sitä mun tyyliä tai hillinnyt sitä, vaan päinvastoin mä annoin sen kehittyä just sillä lailla, kun mä itse halusin. Ja vaikka mua kiusattiin siitä, niin en tahtonut lopettaa sitä, koska se oli mulle niin rakas harrastus ja mä rakastin sitä mun tyyliä niin paljon ja se teki mut niin iloiseksi. Kuitenkin mä uskoin todella pitkään, että mä oon ansainnut sen kiusaamisen ja että se on niinku ihan mun oma syy, että mua kiusataan, koska mä itse olen päättänyt näyttää tällaiselta. Ja se on niin naurettavaa ja niin surullista, että niin pieni lapsi ajattelee, että hän on ansainnut sen kiusaamisen vain sen takia, että hän tahtoo edustaa itseään ja näyttää vähän erilaiselta kuin muut. Yläasteen jälkeen mua pelotti aivan tajuttomasti siirtyä kakkosasteelle, koska mä pelkäsin, että mä joutuisin sielläkin kiusaamisen kohteeksi ja että kukaan ei tykkäisi musta. Mutta kun mä siirryin sitten kakkosasteelle peruskoulun jälkeen, niin yhtäkkiä ketään ei enää kiinnostanut se, miten mä pukeuduin. Mä uskon, että ihmiset on siinä vaiheessa jo niin kypsiä ja niin kiinnostuneita ja keskittyneitä omaan elämänsä, ettei kenelläkään vaan ole enää siinä vaiheessa aikaa kiusata toista sen takia, että se sattuu näyttämään vähän erilaiselta kuin muut. Kuitenkin, kun mä olin kokenut sitä kiusaamista koko sen mun peruskoulun ajan, niin mulla kesti todella kauan saada rakennettua mun itsetunto takaisin. Koska ajatelkaa, että peruskouluiässä lapsi kautta nuori on just siinä kehittyvässä vaiheessa, missä kaikki negatiivinen palaute kuormittaa aivan tajuttomasti. Ja oikeasti mua harmittaa ja tuntuu jopa surulliselta, että mä oikeasti ajattelin siihen aikaan, että musta on jotain vikaa. Kuitenkin, vaikka mä sain korjattua mun itsetuntoni, niin oli yksi asia, mitä mä pelkäsin aivan tajuttomasti alkaa tekemään. Ja se oli pastelleihin pukeutuminen. Koska siihen asti mä olin käyttänyt ainoastaan enimmäkseen punaista, mustaa ja pinkkiä, niin tuntui todella vaikealta ajatella, että mä alkaisin pukeutua niin kuin pastellin sävyihin, mutta siihen aikaan esimerkiksi Fairy Gay oli rantautunut Suomeen ja mä niin paljon ihailin ihmisiä, jotka pukeutui pastellin sävyihin ja teki ihania luukkeja niistä ja mä halusin olla samanlainen, mutta mä en vaan uskaltanut, koska mä pelkäsin, että mitä mun kaverit ajattelee, mitä mun perhe ajattelee, tuuks mä saamaan negatiivista palautetta ja näin. Siinä meni varmaan about 3 vuotta ennen kuin mä uskalsin alkaa pukeutumaan pastelleihin niin kuin kodin ulkopuolella. Ja jos olette seurannut mua YouTubessa pidempään, niin esimerkiksi mun ensimmäisillä videoilla mä en uskaltanut pukeutua pastelleihin, vaan mä yritin näyttää mahdollisimman silleen niin kuin normaalilta, koska mä pelkäsin niin paljon sitä palautetta, mitä mun tyyli
tulisi saamaan. Kuitenkin kun mä lopulta uskallauduin alkaa julkisesti edustamaan tätä tyyliä, niin se palaute on ollut enimmäkseen positiivista, mikä yllätti mut todella paljon. Totta kai aina löytyy sellaisia ihmisiä, jotka kommentoi vaikka, että milloin sä alat pukeutumaan kuin normaalit ihmiset, tai sellaiset ihmiset, jotka yksinkertaisesti sukupuolittaa väreä ajatellen, että eihän pojat voi pitää vaaleanpunasta. Mikä on aivan naurettavaa, koska väreillä ei ole minkäänlaista sukupuolta. Mä uskon, että siellä on myös monia, jotka ei täysin ymmärrä tätä mun tyyliä, jotka pitää tätä mun tyyliä yksinkertaisesti outona, koska mulla on keijun korvat, mulla on laastari, mulla on peruukki ja mä pukeudun enimmäkseen vaaleanpunaiseen. Ja todella monet kysyykin multa, että miksi ihmeessä sä teet noin, sä näytät todella oudolta. Niin se vastaus on yksinkertaisesti se, että mä nautin tästä, mä rakastan näyttää tältä ja mä yksinkertaisesti rakastan mun tyyliä, enkä mä tahdo muuttaa sitä vaan sen takia, että jotkut ihmiset näkee sen jollain lailla outona. Mun mielestä itsetunto kehittyy kaikista parhaiten, kun on rohkeasti ja ylpeästi oma itsensä, ja mä uskon, että maailma on muuttunut todella paljon siitä, kun mä olin lapsi, ja ihmiset on nykyisin toivon mukaan paljon enemmän suvaitsevaisempia. Mä tahdon kannustaa teitä kaikkia ilmaisemaan itseään just sillä lailla, kun haluatte. Mä tahdon, että te pukeudutte niin kuin haluatte. Mä tahdon, että saatte olla vapaasti omia itseänne välittämättä oikeasti muiden ihmisten mielipiteistä. Yhden asian mä olisin halunnut oppia paljon aikaisemmin. Eli yleensä kun joku kommentoi sun tyyliä negatiiviseen tai positiiviseen sävyyn, niin yleensä silloin siinä sun tyylissä on jotain niin mielenkiintoista, että se herättää sen ihmisen kiinnostuksen. Eli esimerkiksi se ihminen voisi vaikka toivoa, kun se kommentoi sun tyyliä, että se itsekin uskaltaisi näyttää sellaiselta, kun tahtoo. Nyt mulla on kuitenkin kysymys teille. Uskallatteko te olla vapaasti omia itseänne välittämättä muiden mielipiteistä? Mä todella toivon, että tästä videosta on edes jollekulle apua, joka kamppailee itsetunnon ja oman tyylinsä kanssa. Ja mä tahtoisin myös kuulla teidän mielipiteitä tästä aiheesta, eli voitte jättää niitä tonne kommenttikenttään, niin mä käyn lukemassa niitä sitten. Ja ennen kuin lopetetaan tää video, niin mä huomasin tuossa vähän aikaa sitten, että hei, 10 000 on mennyt rikki. Tällä kanavalla on 10 000 tilaajaa, ja mulle itselle se on ihan tajuttoman iso summa, koska jos olette seurannut mua jo pidempään, niin tämän vuoden alussa mulla oli tilaaja 700. Silloin kun mä aloitin tämän kanavan, niin mulla oli todella pitkään se vain parisataa tilaajaa, ja nyt musta tuntuu jotenkin niin uskomattomalta, että oikeasti 10 000 ihmistä on tilannut mun kanavan. Ihan tajuttoman iso kiitos teille kaikille. Mä tuun totta kai tekemään 10K-spessun ja mä tahtoisinkin kuulla teiltä myös ideoita, mitä te tahtoisitte, että mä tuun tekemään sillä videolla. Anyway, tosi hyvää uuden vuoden alkua teille kaikille. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Laittakaa peukku ylös, tilatkaa kanava ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moikka!